Tervetuloa tähän TerveSOSin ensimmäisen päivän päätösseminaariin. Minun nimi on Sanna Natunen ja toimin Lappeenrannan kaupungin hyvinvointisuunnittelijana. Päivä on ollut erittäin antoisa ja runsas ja meidän päätösseminaari tulee myös varmasti olemaan erittäin keskustelua aiheuttava. Ja meillä on ilo ja kunnia pyytää tänne kuohuttamaan yleisöä ajankohtaisilla aiheilla Jenni Airaksinen. Jenni toimii Tampereen yliopistossa yliopistolehtorina ja hän tulee nyt sitten kertomaan kuntien kuohuvasta tilanteesta. Ole hyvä, Jenni. Kiitos. On oikein ilo tulla tänne ja mullehan annettiin tietenkin tämä viimeinen mahdollinen hereillä pitämisen tehtävä, koska tunnetusti yleensä mopo karkaa enemmän tai vähemmän käsistä. Toivottavasti ei nyt ihan tässä, mä yritän ensimmäiset 10 minuuttia olla todella asiallinen. Mun oma roolini on sellainen tässä kuntien uudistamisessa, että syystä tahi toisesta. Mä olen tutkinut lähes kaikkia kuntia koskettavia uudistuksia nyt tässä viimeisen 10 vuoden aikana. Mä olen aloittanut seutuhankkeesta ja kolunnut Kainuun perämetsät ja selvittänyt, kuulkaa, metropolihallintoa ja tutkinut kaupunkien kuntaliitoksia ja yhteistoiminta-alueita ja kaikkia mahdollisia. Tällä hetkellä olen sitten mukana esimerkiksi tekemässä palvelumuotoilua Kainuussa ja samaan aikaan tutkin tamperelaista aluedemokratiamallia. Ja siitä näkökulmasta mä tavallaan yritän lähestyä nyt tätä kuntien tilannetta. Silloin kun tätä puheenvuoro-otsikkoa mietittiin, niin oli varmaa, että joku kuohuttaa kuntia. Siinä kohtaa ei tietenkään tiedetty, että minkälainen, onko tullut pakkoliitospykälää vai onko tullut jotain sotea tai mitä ihmettä. No nyt me tiedetään, on todella kuohuntaa. Ja onneksi mä oon niin paljon kuntien kanssa tekemisissä, että mulla on mahtava määrä informantteja kunnissa. Mä saan aina tosi paljon sähköpostia, kun tulee joku uusi hallituksen ehdotus julkisuuteen, ja niinpä mä nyt sitten pystyn täällä ammentamaan ihan viimeisimmistä. Viimeinen tuli tänään, viimeinen kommentti, näin, että olet siellä messuilla. Muista tämä, että kuntademokratia ei ole leikin asia. Tänään tuli viimeinen tämmöinen tuolta vähän pohjoisemmasta Karjalasta. No täytyy aina lähteä siitä tietenkin, vaikka mä lupasin silloin nuorena, kun olin historianopettaja, joka aina alkoi siitä, että muinaiset roomalaiset ja kreikkalaiset, ja päätin, että jos mä rupean opettajaksi, niin mä en ainakaan aloita, mutta aloitanpa nyt kuitenkin siitä, että meillä on ihan oikeasti, meidän kuntien tarina on ihan hirvittävän pitkä. Se on aika paljon pidempi kuin tämä meidän kansallisvaltion tarina. Ja se osaltaan selittää sitä, että mitä varten kuntiin kohdistuva uudistaminen on ihan oikeasti vaikeaa, ja se sisältää semmoista symboliikkaa, jota on joskus ehkä vähän sektorin näkökulmasta tai valtion näkökulmastakin vaikea ymmärtää. Ja meillä on ollut ihan oikeasti tuolta 1800-luvun puolesta välistä kunnilla ihan selkeä rooli yhteiskunnallisessa elämässä. Ja voidaankin sanoa, että tuonne 30-luvulle asti kunnat on toiminut tällaisena itsehallinnon ihanteena. Osin se on liittynyt siihen, että riippumatta siitä, kuka tätä ikään kuin Suomen maa-aluetta on hallinnoinut, se on voinut olla ruotsinkielistä tai venäläistä, niin meidän paikallishallinto on kuitenkin ollut aika lailla suomenkielistä koko ajan. Ja suomalaisuusliike ja kuntien toiminta on liittynyt tosi kiinteästi yhteen. Et silloin kun me puhutaan esimerkiksi, tiedetään, että miten vaikeita kuntaliitokset on. Niin kun me Joensuussa tutkittiin kuntaliitoksia, niin ne kielikuvat kertoo miehittämisestä. No tietenkin pohjalaiset kielikuvat kertoo tietenkin lahtaamisesta ja toisaalla sitten teurastamisesta. Mutta puhutaan ihan oikeasti, vaikka puhutaan kunnista, jotka on hallintorakenteita, niin ne koskettaa niin syvästi, että niissä käytetään niin kuin tosi vakavaa ja ikään kuin tärkeää symboliikkaa. Ja kunnat on ollut keskittämisen vastavoima. Miettikää tätä. Keskittämisen vastavoima. On helppo ymmärtää, mitä varten sote-uudistus aiheuttaa just sellaista keskustelua, kun se tällä päivänä aiheuttaa. No sitten 30-luvulta eteenpäin kunnilla on ollut mittava hyvinvointirooli. Me voidaan nähdä, että kunnat itse asiassa, koko hyvinvointivaltio on rakennettu kuntien kautta.
kautta. Kunnat on toteuttaneet alueellisesti niitä tehtäviä, mitä valtio on halunnut kansalaisilleen jakaa. No, sitten meillä onkin tämä kolmas aika, joka on alkanut tuolta ehkä 90-luvun lamasta, eikä loppua näy, päinvastoin. Kuntien suuri kertomus on jossain määrin hukassa. Me ei ihan oikeasti tiedetä, että mikä se suomalainen kunta on, mitä se tekee, mitä sen pitäisi tehdä ja mikä rooli sillä tässä yhteiskunnassa on. No, sama tarina, kun kysyttiin kuntajohtajilta. Me tehtiin semmoinen elämäkertatutkimus. Me tutkittiin suurten ikäluokkien kuntajohtajia, haastateltiin heitä ja kysyttiin heiltä niin kuin heidän elämäntarinaansa näkökulmasta sitä, että mitä he ovat kuntajohtamisessa nähneet ja tehneet ja kokeneet. Ja kuntajohtajat kuvaili tämän saman asian vähän toisinpäin. He on nähnyt tätä niin kuin 60-luvulta eteenpäin. 60-, 70-, 80-luku on ollut kuntien kulta-aikaa. Ensin on koko ajan rakennettu hyvinvointia, pystytetty erilaisia toimintoja, luotu niin kuin pohjaa semmoiselle yhteiselle hyvälle ja hyvinvoinnille. No, niin kuin sitten joku kuntajohtaja aika karusti kuvaili, että kyllä ne hipat sitten aika nopeasti siinä 90-luvun lamassa murenivat. Ja sen jälkeen tavallaan kunnan tämä tehtävä lamassa olikin niiden ihmisten koppaaminen, jotka jollain tavalla olivat niin kuin putoamassa sen systeemin turvaverkon läpi. Lama aiheutti sen, että kuntien toiminnat jälleen ruvettiin miettimään, että mikä on ydintehtävää, mistä asioista pitää selviytyä. Sanopa joku kuntajohtaja sitäkin, että ilman tämän kaltaista kuntarakennetta, niin meillä olisi mellakoitu kaduilla. Mutta koska oli paikka, jonne pystyi huolensa kanavoimaan ja oli toimintoja, joita yritettiin ihan oikeasti paikallisyhteisön takia tehdä, niin meillä niin kuin tämmöinen yhteiskunnallinen liikehdintä laman aikaan oli aika rauhallista. No, mitä sitten tämä 2000-luku? Suurten ikäluokkien kuntajohtajat näkee, että se on ollut pelkästään kaaosta, pelkästään uudistamista, pelkästään sekavaa ja loppua tälle ei ole vielä näkyvissä. Osin tämä selittää sitä, että mitä varten tämä uudistuskeskustelu on välillä vähän jopa, sanoisinko, irrationaalista. Se tulee siitä, että on koko 2000-luvun käynnistetty erilaisia uudistuksia, laitettu kunnat selvittämään ja lausumaan ja miettimään erilaisia. Teistäkin, kuinka moni on kirjoittanut viimeisen 4 vuoden aikana lausuntoa erilaisista kuntauudistuksista? 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Joo, eli mä joskus sanoin tuossa, että hallinnollinen taakka on yksi näiden kaikkien kuntauudistusten tulos, mutta näköjään osa teistä on selvinnyt siitä. No, ettepä tule selviämään kauaa, kyllä se vielä teitäkin kohtaa. No, jos mennään sitten, kun täytyy vähän teoreettisesti jäsentää näitä, niin voidaan sanoa, että vaikka me kuinka globaalisti tarkastellaan paikallishallintoa, niin on erotettavissa 2 suurta linjaa. Teoreettisesti 2 suurta linjaa. Ensimmäinen on tämä johtajuusmekanismien sekamelska, jota voidaan hienommin kutsua termillä governance. Oikeasti se tarkoittaa sitä, että tuodaan verkostoja ja markkinoita ja hierarkioita, otetaan asiakasta mukaan, sotketaan sinne käyttäjiä, erilaisia palvelumuotoiluja ja muita. No, tämä toinen, joka jossain joku akateemikko sanoi, että itse asiassa suurin pandemia on tämä uudelleenskaalaus, joka on levinnyt ihan globaalisti, vaikka me ei ihan oikeasti suurtuotannon etuja ei voida tämän kaltaisissa tehtävissä juurikaan osoittaa, niin kaikkialla maailmassa alue- ja paikallishallinnot menee kohti suurempia rakenteita. Ja nyt me voidaan ihan selkeästi nähdä, jos me tutkitaan niin kuin globaalisti, tai jos nyt ajatellaan esimerkiksi länsimaita, Eurooppaa ja anglomaita, niin nähdään, että kaikki paikallis- ja aluehallinnot kamppailee tämän saman kysymyksen kanssa. Haluttaisiin mennä kohti suurempia toimintayksiköitä, koska ajatellaan, että niillä voidaan saavuttaa vähemmän haavoittuvuutta, enemmän asiantuntemusta ja vähemmän ohjattavia tahoja. No, jos me nyt katsotaan tätä esimerkiksi suhteessa meidän sote-uudistukseen, vähemmän haavoittuvuutta, check. Joo, haetaan sitä nimenomaan. Enemmän asiantuntemusta, check. Kootaan isompia kokonaisuuksia, voidaan erikoistua ja niin edespäin. Vähemmän ohjattavia tahoja, check, valtion näkökulmasta. No, tämähän olisi ihan mahtava tarina,
jos se olisikin niin, että näin me saavutetaan ne. No sitten mä valasen teille hivenen tätä ihan perusjakoa siitä, että mihkä ne kuntien kuohunnat liittyy. Meidän on ihan helppo erotella kunta- ja aluejohtamisesta ihan erilaisia johtamisen kohteita. Tällä porukalla on helppo ymmärtää se, että kunnassa johdetaan palveluita. Täytyy olla tiettyjä toimintoja, joita ne kuntalaiset saa. No sen lisäksi se on mitä suuremmassa määrin ihmisten ja verkostojen johtamista. Se on sitä, että me saadaan ihmiset toimimaan oman hyvinvointinsa tukena, saadaan verkostot toimii paikallisyhteisöjä hyvinvoinnin tukena ja saadaan tavallaan sieltä sosiaalisista kontakteista voimaa siihen kunnan tai paikallisyhteisön elämään. No sitten tulee tämä osallisuuden johtaminen, joka esimerkiksi tässä kuntauudistuksessa asettuu lähes aina vastakkain niiden suurempien rakenteiden kanssa. Meidän paikallishallinnolla on mittava demokratiatehtävä, ihan oikeasti mittava, ja tämä oli juuri se, mikä viesti tuli sieltä tänään, että muista, tämä olisin sen kyllä varmasti muutenkin muistanut. Meidän paikallishallinnolla ei ole mitään virkaa, jos ei se perustu asukkaiden itsehallintoon, ihan oikeasti. Ja tämä nyt on sitten vaan semmoinen niinku perustuslaillinen ristiriita, että meillä sanotaan samassa perustuslaissa, että on asukkailla itsehallinto ja on yhdenvertaiset palvelut. Jos hetken sitä asiaa miettii ja annettaisiin ihan oikeasti kunnille eli asukkaille itsehallinto, niin tuloksena olisi erilaiset palvelut. Jos me tehtäisiin niin, että itä saisi tehdä just niin kuin lystittää etelä, niin kuin lystittää länsi ja pohjoinen, ei taatusti meillä olisi samanlaisia palveluita niissä. Mutta nyt meillä on tässä systeemissä sisällä tämmöinen ristiriita, että kun puhutaan, että onko tämä uudistus perustuslain vastainen, niin voidaan kysyä, että kutos vai mikä pykälä? Riippuu ihan siitä, että mitä pykälää haluat katsoa. Nyt oli esimerkiksi äärimmäisen kiinnostava. Metropolihallinnossa oli perusteltu tämän asukkaiden itsehallintopykälän näkökulmasta sitä, että metropolihallintoa ei voi perustaa ilman mittavaa tämmöistä demokraattista elintä. Sen sijaan THL-sivuilta juuri eilen vai toissapäivänä luin, että ei tämä ole perustuslain kanssa ristiriidassa, koska tällä saavutetaan yhdenvertaiset palvelut. Miten kätevää. Me voidaan käyttää perustuslaista juuri sitä osaa, mikä meitä miellyttää. No kuitenkin sitten sen lisäksi on vielä tämä alueen elinvoiman johtaminen, joka näissä kuntasysteemeissä aika helposti uudistuskeskustelussa jää lapsipuolen asemaan. Ja mä käytän tästä esimerkkiä Rääkkylä. Kuka ei tiedä, mitä Rääkkylässä tapahtui joitakin vuosia sitten? No niin, siellä on yksi. Rääkkylä yksityisti kaikki omat terveyspalvelunsa ja erosivat tämmöisestä kuntayhtymästä, joka oli paras lain mukainen. Ja siitä tuli kauhea kohu, koska se ei ollut oikein hyvä. Ja nythän on sitten semmoinen tilanne, että kunnat sote-uudistusta pelätessään yrittää tehdä pitkiä sopimuksia yksityisten toimijoiden kanssa. Sitten me mentiin Rääkkylään kysymään, että no miksi teitte sen, koska meitä kiinnosti se ihan valtaisasti. Ja Rääkkylä sanoi, että alueen elinvoiman näkökulmasta. Sitten mä olin, että miten niin alueen elinvoiman näkökulmasta. He tulkitsivat, että se päätös, mikä olisi tehty siinä yhteistoiminta-alueen puitteissa, jolloin olisi ollut mahdollista, että Rääkkylän keskustaajama menettää 3 vanhustenhuollon asumisen tuottajaa. 1 yksityisen, 1 julkisen ja 1 kolmannen sektorin. Se olisi johtanut siihen, että kaikki asiointiliikenne näiden vanhuksien luokse olisi hävinnyt, mikä olisi johtanut siihen, että apteekki olisi hävinnyt ja mikä olisi johtanut siihen, että luultavasti kauppakin olisi hävinnyt. Ei niillä ollut varaa tehdä sellaista päätöstä. Ja tämän tyyppiseen ajatteluun kulminoituu tällä hetkellä osin se kunnissa, varsinkin pienemmissä, vähänkin syrjäisemmissä kunnissa tapahtuva kuohunta. Ei uskalleta lähteä systeemiin, joka mahdollisesti vie julkiset palvelut kauemmaksi. Ei sen takia, että ne julkiset palvelut itsessään olisi se pointti, vaan sen takia, että julkisten palveluiden mukana menee paljon muutakin. Menee asiointiliikenne, joka esimerkiksi näissä pienissä on. Sitten menee, kuulkaa, pankki ja sitten menee kaikki. Ja yrittäkää sitten houkutella meidän kylälle asukkaita. Meillä on täällä siis todella paljon tilaa ja todella hiljaista. No mitäs palveluita? Eikö siis todella hiljaista ja rauhallista? Ikkunasta näkyy pelto. Se aika nopeasti, aika ohueksi käy se markkinointi. No nyt mä oon kerännyt nämä ihan peruspelot näistä kaikista uudistuksista. Tässä on kuntauudistusta ja tässä on metropolihallintoa ja tässä on sote ja kaikkea. Se peruskuvio on aina ihan sama.
ensimmäinen pelko on se, minkä mä äsken kuvasin. Alueen elinvoima näivettyy. Suuri tuo mukanaan keskittämistä. Ja tämä ajattelu ei ole ihan epäloogista. Jos me tavoitellaan suuremmalla koolla pienempiä kustannuksia, niin on kaksi tapaa pienentää kustannuksia. No, kyllä te tiedätte paljon paremmin. Tuottaa vähemmän tai harvemmissa paikoissa. Jos ihan oikeasti ajatella. Me voidaan tietenkin ajatella, että siellä on jotain mystistä suurta tehottomuutta, jota voidaan niin kuin jollain muulla tavalla leikata. Mutta ihmisen ajattelu on se, että tästä tulee halvempaa sillä, että siinä on vähemmän ihmisiä tai vähemmän yksiköitä tekemässä sitä juttua. No, tämä johtaa siihen, että muuttoliike kiihtyy. Jotkut aluemaantieteilijät esimerkiksi on sitä mieltä, että tämä koko tämän hallituksen koko toiminta on vaan antautumista sille kehitykselle, joka on muutenkin tapahtumassa. Suomalaiset valuvat länteen ja etelään. Itä ja pohjoinen tyhjentyy. Aikaisemmat hallitukset on tehneet todella paljon töitä, että alueellista tasa-arvoa saadaan pidettyä koko Suomi asuttuna. No tietenkin se on ollut niin kuin joskus aikoinaan hyvinkin loogista, koska siellä on ollut suuri geopoliittinen uhka, siellä on ollut suuri itäraja, jota on pitänyt puolustaa. Mutta nyt mennään ikään kuin tilanteeseen, jossa antaudutaan, että jos ne ihmiset kerran haluaa muuttaa etelään ja länteen, niin minkä me sitten sille voidaan? Annetaan niiden sitten muuttaa. Mutta kunnan näkökulmasta tai kylän tai taajaman näkökulmasta tämä johtaa siihen, että se muuttoliike, joka on tapahtumassa, kiihtyy entisestään. No, osallisuus rapautuu. Tämä on kunnissa ihan aito huoli. Osallisuus rapautuu. Miksi osallisuus rapautuu? No sen takia, että on vähemmän ihmisiä päättämässä tärkeistä asioista. Jos me lasketaan esimerkiksi määriä, niin kuin luottamushenkilömääriä, niin kuntaliitoksissa luottamushenkilömäärät vähenee radikaalisti. Se, että väheneekö laatu, niin sitähän ei sitten lainkaan tiedetä. Mutta määrä ihan oikeasti vähentyy. No, palvelut häviää, sen mä kerroinkin. Ensin häviää julkiset palvelut ja sitten häviää muutkin palvelut. No sitten viimeinen. Ihmiset ja verkostot muodostaa uuden monimutkaisen järjestelmän. Tulee semmoinen järjestelmä, että siellä ei osaa suunnistaa edes poliitikot. Ja sitten me ajatellaan, että miten kansalainen osaa siellä suunnistaa. Mistä kansalainen tietää, mistä sen pitää palvelunsa hakea? Mistä kansalainen tietää, ketä se vetää hihasta, jos kaikki meni pieleen? Mistä se kansalainen ihan oikeasti voi tietää, että kuka on vastuussa? Meillä on aikaisemmin ollut käyttöliittymänä yhteiskuntaan kunta, lähes kaikissa asioissa. Nyt meillä on sitten jotain erilaisia käyttöliittymiä, jotka muuttaa sitä tapaa ajatella koko asiaa. Mä haluan puhua lisää siitä osallisuuden rapautumisesta, ja se johtuu siitä, että mä uskon siihen, että jos me annetaan sen osallisuuden ja demokratiatehtävän jotenkin mennä, niin sitten me voidaan antaa koko kuntasektorin mennä. Sillä ei ihan oikeasti ole arvoa pelkästään esimerkiksi palvelutuotannon näkökulmasta. Jos kunnilla olisi pelkästään palvelutehtävä, niin ei ne enää olisi kuntia. Ne olisi jo jollain tavalla hävinneet tai sitten niistä olisi tullut semmoisia vaakunoita ylläpitäviä systeemeitä. Meillä on Euroopassa sellaisiakin kuntia, joilla ei kauheasti ole tehtäviä, jossa silti kyllä ihmiset haluaa asioista päättää. No miksi kunta on hyvä tapa toteuttaa demokratiatehtävää? No se on ensinnäkin lähellä. Olisi tosi vaikea esimerkiksi Pohjois-Suomesta lähteä osallistumaan, jos meillä olisi yksi ainoa demokraattinen elin, joka olisi Arkadianmäellä. Se on ollut lähellä oleva tapa osallistua. No vielä suurempi merkitys on sillä, että se on kannustanut ja opettanut yhteiskunnallisiin asioihin. Koko meidän valtiomieskaarti aikoinaan oli kunnissa koulutettu ja edelleen, jos me katsotaan sitä valtion politiikkaa, niin hirvittävän suuri osa siitä jengistä pätevöityy yhteiskunnallisiin asioihin kunnissa, koska on niin paljon helpompi mieltää esimerkiksi joku kouluverkkokysymys yhteiskunnallisena, kun sulla on oikeasti se kylä ja se toinen kylä, josta molemmat haluaa kyläkoulun pitää ja sitten sun pitää miettiä sitä, että mikä tässä on nyt järkevää, kun rahapussi on tyhjä ja ei siellä oikein ole niitä lapsiakaan ja miten me tämä homma oikein hoidetaan. Se ei ole yhdentekevä asia. Meillä on tosi paljon ihmisiä, jotka antaa lähes ilmaiseksi oman asiantuntemuksensa yhteiskunnan kehittämiseen. Ei meidän yhteiskunta ole vahingossa kehittynyt sellaiseksi kuin se on. No sitten se, mikä on selittää ehkä eniten tätä nykykeskustelua, on se, että
kunta demokratiatehtävänsä näkökulmasta suojelee poliittisia vapauksia? Kunnissa yleensä lähtee liikkeelle erilaiset poliittiset liikkeet. Nykyään varsinkin, kun on politiikka on pirstoutunut, on syntynyt tällaisia yhden asian liikkeitä, niin kunnat on niille hyvä kasvualusta, hyvässä ja pahassa. Ja sen lisäksi paikallinen hallinto toimii aina ja iankaikkisesti vastavoimana keskittämispyrkimyksille. Vastavoimana auktoriteetin keskittämiselle ja vastavoimana toimintojen keskittämiselle. Se, että kunnat haluaa turvata omalla kylällään kaikki, niin liittyy siihen, mitä kunta ihan oikeasti niin kuin sydämessään on. Sen ydin on se, että se haluaa turvata juuri sille kylälle juuri kaikki toiminnot, koska se on sen elämän tehtävä. No sitten osallisuus ei ole senkään takia yhdentekevä, koska jos me ajatellaan ihan hetki sitä, että mitä on osallisuuden vastakohtana, niin sehän on osattomuus. Sä oot joko osallinen jollain tavalla, koet osallisuutta. Jos et sä koe mitään osallisuutta, niin sä koet osattomuutta. Mikä ei sitten enää ole kauhean kaukana siitä, että koet syrjäytymistä. Se tuo vastuuta. Osallisuus ja vastuu kulkee käsi kädessä. Semmoiset ihmiset, jotka osallistuu, niin yleensä kantaa vastuuta, koska he kokevat, että he ovat itse olleet tekemässä sitä, mitä sitten toteutetaan. Ja ihan oikeasti osallistuminenhan on vain tunteesta kumpuavaa vaikuttamista asioiden kulkuun ja myös vastuunottamista seurauksista. Osin nähdään esimerkiksi, että jos ei ole kovin suuria kiviä kengässä, niin ei tarvitse osallistua. Ei ole mitään tunteesta kumpuavaa paloa lähteä barrikaadeille. Tosin ihmiset lähtee nykyään barrikaadeille mitä kummallisimpien asioiden johdosta. Se taas johtuu siitä, että ne vetoo niin kuin joihinkin osaan meistä. Mutta ihan oikeasti osallisuus ei ole ihan yhdentekevä. Ja osallisuus on aina mukana, kun puhutaan yhteisöistä. Aina kun puhutaan vallankäytöstä, niin täytyy miettiä sitä, että millä mekanismeilla päätöksiä tehdään. Ei mua kiinnosta se, että minkä kokoisissa alueissa järjestämisvastuu on. Se on mulle täysin yhdentekevää. Mua kiinnostaa vaan se, että millä mekanismeilla päätös tehdään. Sitten mua kiinnostaa se, että kokeeko kansalaiset, että järjestelmät edustaa niitä riittävästi. Vai tarvitaanko laajempia osallisuuskäytäntöjä? Ja sen lisäksi mua kiinnostaa se, että miten päätösten perustana oleva asiantuntemus muodostuu. Mikä se on se tieto, jonka perusteella se päätös tehdään? Ja mikä se mekanismi on, jolla se päätös viedään läpi siinä systeemissä? Nämä on niitä kysymyksiä, jotka kaikki ovat auki. Esimerkiksi sote-uudistuksessa. No, meillähän on nyt ihan oikeasti. Jos tässä tapahtuu se muutos, mitä nyt on kaavailtu, ja kunnat ei enää vastaa sosiaali- ja terveyspalveluiden järjestämisestä, niin sehän on kuntien historiassa suurin muutos ikinä, ihan aidosti. Ja silloin meidän täytyy myös miettiä sitä, että mikä meidän kuntien yhteiskunnallinen rooli on. Tuolla taululla näkyy nyt huonosti tämmöinen erittäin laajan globaalin arvioinnin perusteella rakennettu ajatuskehikko siitä, että paikallishallintojahan on lähes niin kuin kaikissa maissa, paitsi yhdessä. Missä ei ole paikallishallintoa? Sano ääneen. Joo, mikä se on toinen? Se on se toinen ei niin sivistynyt valtio, anteeksi. Mikä se on toinen? Pohjois-Koreassa ei ole paikallista hallintoa. Se kertoo meille jotain siitä, koska se on vastavoima keskittämispyrkimykselle ja auktoriteetille. Kiinassakin se on pikku, aika lailla ohutta ja Kuubassakin aika hiljasta, mutta siellä on kuitenkin olemassa jonkunlaista korttelitoimikuntaa. No, jos me tutkitaan niin kuin globaalisti, niin voidaan löytää ainakin neljänlaisia roolipainotuksia maailman kunnista. Ja toi, mikä meillä aikaisemmin on ollut kunnan tehtävä, niin on tuolla alhaalla ja se on hyvinvoinnin tuottaminen. Pohjoismainen kunta tai alue- ja paikallishallinto on ollut ihan selkeästi hyvinvoinnin tuottamisen ykkönen. Ei missään muualla maailmassa ole ollut niin paljon tehtäviä niin erikokoisten kuntien harteilla kuin Suomessa. Se on mun mielestä vähän kurjaa ehkä, jos tämä menee pois. Mä voin aina sanoa, että suomalaiset kunnat on erityisiä.
Niillä on eniten tehtäviä ja ne on kaikkein eniten erikokoisia. Se on ehkä sitten vaikuttanut jotenkin yhdenvertaisuuteen tai johonkin, kun ne sitä haluaa muuttaa. Mutta se on ollut ihan oikeasti se ykkönen erilaisuus. No sitten toinen on ollut tämä paikallistalous. Osa kunnista, esimerkiksi jos me ajatellaan jotain anglomaailmaa, Amerikkaa, muita, niin niiden tehtävänä on luoda sille paikallistaloudelle edellytyksiä, infraa, tehdä semmoisia hankkeita ja kerätä ikään kuin potentiaalia sille, että paikallistalous voi hyvin. No sitten on tämä paikallinen identiteetti, joka on jossain kunnan perustehtävänä on luoda ihmisille joku paikka, mihin ne voi kiinnittyä. Kellä tulee mieleen, missä maassa tämmöisiä kuntia on? Se on se sama maa, jossa äänestettiin muistaakseni 36 000 pormestaria tänä vuonna. Onko teidän mielestä 36 000 pormestaria paljon vai vähän? Ranska, oiva oikein. Ranskalaisessa muun muassa Pariisin metropolialueella, jossa on 1592 kuntaa, on yksi kunta, jossa on pormestari ja hänen vaimonsa. Se on mun mielestä ihan, kunnan väkilukuhan siis tuplaantuu, kun pormestari meni naimisiin. Se olisi helppo tietenkin sillä tavalla. Eli on kuntia, joiden tehtävänä on ihan oikeasti paikallisen identiteetin ylläpitäminen. Ja hyvä niin, se on heillä. No sitten on vielä tämä verkostojen solmukohta, jossa kunta toimii jotenkin semmoisena väljänä yhteensovittajana erilaisten toimintojen ja virtojen tiloissa. No, meillä on helppo nähdä, että suomalainen kunta on toiminut vähän niin kuin näissä kaikissa, mutta ainakin tuolla hyvinvoinnissa. On kiinnostavaa nähdä, että mitä tapahtuu, jos tuo hyvinvointipalikka siirtyy jollekin toiselle tasolle. Käykö niin, että identiteettitehtävä korostuu? Käykö niin, että elinkeinot korostuu? Vai käykö niin, että tämä verkostomaisuus korostuu? Tämä on se asia, mistä mun mielestä pitäisi tällä hetkellä kiivaasti käydä keskustelua, koska toiminnolla voidaan vaikuttaa siihen, että mitä suomalainen kunta tulevaisuudessa on. No, meidän kunnan yksi vahvuus on ollut se, että se integroi erilaisia toimintoja. Se integroi maankäyttöä, infrastruktuuria, sivistystä, terveyttä ja kaikkea sitä. No nyt, jos tämä integraatiotehtävä poistuu, niin mitä tulee tilalle? Haluatteko te negatiivisen vai positiivisen tulkinnan? Positiivinen. Tilalle tulee siis valtavan hyvät vuorovaikutussuhteet sinne seuraavaan hallintotasoon, jossa yhdessä kehitetään hyvinvointia niin, että kunta hoitaa kaunista maankäytön suunnittelua, vapaa-aikaa ja kulttuuria, jonka myötä tarvitaan tosi vähän niitä ehkä vähän kauempana olevia todella tasokkaita sosiaali- ja terveyspalveluita. Kuka haluaa negatiivisen tulkinnan? Kunnista tulee kivi suursoten kenkään. Ne eivät suunnittele maankäyttöä sillä tavalla, että sote saisi siitä mitään etua. Ne ei anna sille sotelle rahaa, koska se on niiden elinkeinojen kehittämisestä pois, mutta ne vaatii ihan helkkaristi palveluita erittäin kovaäänisesti. Tässä on about nämä niin kuin tulkintavaihtoehdot, joissa kuljetaan. Ja tämä on mun mielestä kiinnostava se, että nythän meillä on, kuka on Kainuusta? Yes, teillä on tällä hetkellä kokemusta siitä, että mitä tapahtuu soten ja kunnan välisessä työnjaossa. Onko teitä kuultu? On. Se on nimittäin kiinnostavaa, että jos nyt ei ymmärretä ottaa esimerkiksi Kainuun kokemuksia käyttöön, koska siellä tällä hetkellä yritetään hakea niitä uusia rooleja. Siis suurin pelko tämän integroivan roolin poistumisesta on se, että kuntia ei kannusta mikään pitämään huolta ihmisten hyvinvoinnista, vaan ne ikään kuin ulkoistavat sen hyvinvointiasian sille suurelle sotelle ja pallottavat näitä asioita sinne. Se olisi ihan hirvittävän karua, koska tosi paljon hyvää työtä on tehty siinä, että kunta ymmärtää, että mikä on kulttuuripalvelun merkitys siinä, voiko ihminen hyvin. No, mitäs tapahtuu paikalliselle demokratialle? Positiivinen vai negatiivinen? Molemmat. Kumpi ensin? Negatiivinen. Se rapautuu. Me tiedetään,
että mitä enemmän kunnalla on tehtäviä, sitä enemmän äänestysprosentti yleensä tuppaa olemaan. Suomi on pikkusen ehkä siinä ollut jo nyt vähän sillä tavalla vaikeassa tilanteessa, että on eniten tehtäviä, mutta ei korkeimmat äänestysprosentit. Eli se tippuu huomattavasti. Ihmisten määrä, jotka on yhteiskunnallisessa päätöksenteossa, tippuu huomattavasti. Ihmisten valveutuneisuus vähenee, mikä johtaa siihen, että individualistinen kehitys, mikä nyt on jo hirvittävän hyvällä alulla, niin aiheuttaa tilanteen, jossa ihmiset vaativat koko ajan julkiselta sektorilta enemmän, mutta eivät ole valmiita kantamaan itse vastuuta mistään. Positiivinen, no niin, ottakaa. Erilaiset osallistumisen tavat lisääntyy, koska meillä on se sosiaali- ja terveys, joka ei ole kuntaan integroitu, niin siellä ruvetaan ihan oikeasti miettimään palveluketjuja, käyttäjälähtöisyyttä, asukaslähtöisyyttä ja ikään kuin ihan aidosti muotoilemaan ja miettimään niitä palveluita, koska ei olla koko ajan siinä kunnan tosi vaikeassa kokonaisuudessa kiinni. Demokratia muuttaa muotoa, mutta ei suinkaan rapaudu. Uskonko? Siis mähän on täysin, mulla ei ole enää mitään mielipiteitä, mä olen täysin mieletön sen takia, että mä olen liikaa lukenut. Ihan aidosti molemmat kehityssuunnat on mahdollisia, jos osataan hyödyntää ne kehittämisen paikat oikein. Mä en suostu tuomitsemaan mitään uudistusta heti suorilta, koska mä oon nähnyt, että riippumatta aivan hulluista ideoista ja tyhmistä tekijöistä, jotkut asiat menee todella hienosti eteenpäin. Ja sitten toisaalta joku homma, joka näyttää täydelliseltä paperilla, ja kaikkien CV:t on kunnossa, niin kaatuu johonkin ihan mitättömään yksityiskohtaan. Nämä on siis osin kuitenkin tämmöisiä vähän sattuman sanelemia. No, mikä on tässä kaikkein kiinnostavinta tässä uudistamisessa on se, että kuinka monella hallintotasolla tulevaisuudessa toimitaan. Mä en tiedä, onko mun korvissa jotain vikaa vai onko niinku jossain muussa niinku vikaa, mutta ihan kun mä olisin koko viimeiset 3 vuotta kuullut, että Suomeen ei haluta väliasteen hallintoa. Onko joku muu kuullut sen sama? Joo, on muutama muu. Tämä kuntapohjainen järjestelmä on hyvä. Ei haluta monia hallintotasoja, kun ei näitä ihmisiäkään ole täällä juuri nimekskään. No mikä tämä uusi veto nyt sitten on? Sanokaa, kuka pystyy perustelemaan mulle sen, että tämä ei ole uusi hallintotaso? Come on. Musta ihan niin kuin tuntuisi, että tässä vähän niin kuin, tiedättekö mikä on kiinnostavaa, näiden hallinnon tasojen määrät on ehkä vakio. Muistatteko mitä tapahtui 2009? Kyllä teidän pitäisi tietää. Mikä hävisi Suomen kartalta? Läänit! Hei, 6 lääniä hävisi ja nyt tsadaa! 5 ervaa tulee tilalle. Mä katsoin, olisi ollut ihan sairaan hienoa, jos ne olisi mennyt kartalla päällekkäin, mutta ei ne mennyt. Mä olin tosi pettynyt. Ne on vähän siitä keskeltä jotenkin erilailla ja vähän ne reunatkin on erilaiset. Mutta ihan oikeasti joku viisas joskus sanoi, että hallintotasojen määrä on vakio, että hallinto pyrkii sitten jollain muulla tavalla palauttamaan sitten sen läänien haamun. Eli onko meillä tämä uusi sote onkin tämmöinen läänien haamu? Hupsista, tuliko meille uudet läänit? Eikö aika sympaattista? No sitten, ne 2 tosi inhottavaa kysymystä on se, että kuka maksaa ja kuka päättää. Tänään äsken tuli Kuntalehden uutiskirje, jossa Sipilä oli sanonut, että kuntapoliitikot päättää, paljonko rahaa annetaan. Miettikää. Ja sitten asiantuntijat päättävät, miten sillä rahalla saadaan maksimaalista terveyttä. Kuka haluaisi tämmöisen järjestelmän? 1. Saa. Pientä kuntaa ajatellaan. On. Täällä kysytään, että eikö pienen kunnan tilanne ole jo tänä päivänä tämä. Vastaan on. Tilanne nimenomaan on tämä. Ja kuinka moni sanoo, että se pienen kunnan tilanne on optimaalinen? Kädet viuhuvat ilmassa. Tämä mua tässä kiinnostaa. Jos systeemisesti ihan oikeasti tarkastellaan, niin mähän yhdelle toimittajalle tuohduin, kun se tenttasi multa, kun oli sote-sopu.
Ja vaikka mä mitä etsin, niin ei ollut mitään. Ja toimittajat soittaa tietenkin, että Sanny, mikä tää on ja Sanny, mikä tää on. Ja sit mä vastaan, että en minä tiedä. Ja se inttää vaan, että no mikä tää nyt voi olla. Ja mä sanon, että tää on niin suuri kuntahyytymä, että tässä ei liuotushoito auta. Ja siis ihan siis, se on just se, kun ei pysy suu kiinni silloin, kun pitää. Arvatkaa, se oli kaikkien maakuntalehtien sivuilla se, jonka mä olin heittänyt ihan sillä juostessa pysäkille, sillä vaikka kunta, se niin, kun kuntajohtajathan kutsuu näitä kuntahyytymiksi. Nimenomaan siitä syystä, että ne ei ole johdettavissa. Ne eivät ole johdettavissa sen takia, että ne on mahdottomia. Ja hei, niissä on maksimissaan 10 kuntaa. Mitäs tälle alueelle kaavailtiin 68? Mitäs ne oli ne kuntamäärät? Kyllä mä haluaisin tietää, että miten siellä ihan oikeasti niitä päätöksiä tehdään. Niin ja kuka maksaa? Jos kuntapoliitikot saa päättää, paljonko siihen menee rahaa, niin siihenhän ei mene rahaa yhtään, koska rahaa ei koskaan ole. Ja luuletteko te, että ne nostaa veroprosentteja soten takia? Älkää viittikö. Ei todellakaan ne sano, että voitteko tehostaa palveluketjuja hieman lisää? Mitä? Niin onneksi on vaalit tulossa aina. No se onkin se ongelma. Mutta onhan meillä nytkin vaalit tulossa. Siihenhän tämä sote-sopu ehkä vähän osittain liittyy. Kato, aina on jotkut vaalit tulossa. No, nyt jos me vielä niinku pistetään tämä, että no miksi täällä kunnissa kuohuu? No, kuntauudistus. Metropolihallinto. Tilaajat ja tuottajat, prosessit, asukkaat ja asiakkaat. Ja nyt sitten kaiken kruununa tämä suursote, joka mun mielestä osittain on vähän ehkä semmoinen suuri kusetus. Ihan niin kuin anteeksi tämä termi. Miettikää niitä kuntia, jotka on tehneet massiiviset kuntaliitokset sen takia, että ne saisi pitää järjestämisvastuun tästä sotesta. Kuka on Salosta? Ottaako pannuun kysymään? Menittekö tekemään sen kuntaliitoksen? Mikä olisi ollut järkevintä tehdä? Ei mitään. Mitä ne kunnat, jotka eivät toteuttaneet paras lain vaatimusta, istuivat ja en varmana toteuta. Kannattiko? No kannatti. Niin ehkä huolestuttavin asia tässä on, että tämä opettaa siihen, että kukaan ei liiku ja ollaan hiljaa, saadaan kalaa. Ja sitä opetusta ei ehkä ihan oikeasti kaikki haluaisi. Mutta tämähän selittää. Tämä selittää osin sitä. Tässä on muutosprosessin vaiheista. Ja mä haluaisin, että te ymmärtäisitte tämmöisen kuin horisontin hahmottuminen. Kaikki kuntamuutokset voidaan jakaa jossain määrin 4 osaan. Siinä on muutoksen siemenet. Itse asiassa tässä tutkimusaineistossa oli muuten mukana Exote. Horisontti hahmottuminen, muutoksen laukaisu ja uuden rakenteen institutionalisoituminen. Ja nyt olemme tilanteessa, jossa muutoksen siemenet on ihan selvät. On yritetty vapaaehtoista yhteistyötä, on yritetty paras lakia, on yritetty kuntauudistusta, on yritetty kaikkea mahdollista. Mikään ei ole onnistunut. No, yritetäänkö vielä kerran? Yritetään jotain ihan kummallista. Katsotaan, mitä tästä tulee. No se on ihan se. No nyt on myös hahmotettu horisontti. Se on tämä sote-sopu. Mä en sano sote-sopu, vaan sote-sopu, koska mun mielestä sopu on aika semmoinen jännä asia, jos ei ihan tiedetä, että mistä on sovittu. Ja nyt on ihan oikeasti tehty nerokas keksintö. Tämä suursote ja sote-sopu on niin hämärä horisontti, että kaikki luulee, että ne saavuttaa jotain. Ihan oikeasti. Kaikki näkee, se on niin hämärä se horisontti, että yksi näkee, että siellä siintää Palmusaari, yksi on sitä mieltä, että ei, Antarktis, mä olen talvi-ihmisiä. Yksi on sitä mieltä, että se on kuulkaa urbaani, ja kolmas on sitten, niin neljäs on sitä mieltä, että se on semmoinen maaseutuidylli. Tämä on ihan oikeasti kuntaliitoksissa ihan niin kuin, tämä on nähty, anteeksi Salon kuntauudistajat, Salossa oli tämmöinen horisontti kuin Salo viherkaupunki. Mikä viherkaupunki? Come on. Siinä kohtaa, kun ne rupesivat miettimään, mitä se sisältää, niin nehän oli tukkanuottasilla. Koska yksi oli sitä mieltä, että se tarkoittaa maaseutua, ja yksi oli sitä mieltä, että se tarkoittaa vihreätä keskustaa, ja yksi oli sitä mieltä, että se tarkoittaa halikkolaista elämäntapaa, ja yksi oli sitä mieltä. Se oli Salo viherkaupunki. Se oli riittävän hämärä. Siihen pystyttiin. Tyypillistähän on tämä Uusi Oulu. Uusi Kouvola. Exote. Joka on vähän niin kuin ex-sote, niin kuin entinen sote, mutta sitten se on kuitenkin vähän niin kuin uusi ex-sote, kun se on Etelä-Karjala. Aivan mahtava. Ilman näitä konsepteja ei tehdä yhtään uudistusta. Että ei näitä nyt ihan oikeasti saa, ei saa oikeasti niin kuin halveksua, vaikka ihan vähän ehkä.
Mutta sellainen ministi. Mä oon kuitenkin rakastan vaan pelkästään kaikkea kuntauudistamista. No, sote-sovun hämärä horisonttihan on siitä nerokas, että on hirveästi tulkintavariaatioita. Ketkä on hihkuneet kovaäänisesti tästä? Mä tiedän ainakin yhden, THL. Kuka muu on hihkunut? Ihalainen. Kuka muu on hihkunut? Montako kuntajohtajaa on hihkunut kovaäänisesti? Montako kuntapoliitikkoa on hihkunut? Montako sosiaalityöntekijää olette kuullut hihkuneen tästä? Kuka on hihkunut? Miettikää hetki. Mitä? Sanokaa vaan. Kuka teidän mielestä on hihkunut tästä uudistuksesta? Isot virkamiehet. Tadaa. Mitkä isot virkamiehet? Valtion suuret virkamiehet. Hyvä, ketkä muut on hihkunut? Valtakunnan poliitikot. Siinä kohtaa voidaan miettiä, että kuka näkee siellä hyvän. Siis mähän näen ihan selvästi. Kepu näkee, että kuntauudistus haudattiin. Jes, säilytetään kunnat. Ja itse asiassa me voidaan varmaan nitkuttamalla päästäkin tästä siihen maakuntamalliin, jos ensin ollaan sillä, että ei kun, jos 10, no jos 13, no jos 20. Osa tyypeistä kokoomus saa tästä ehkä semmoisen järjestelmän, joka on niinku oikeasti uudistus. Demarit ei tiedä yhtään, mitä ne haluaa, mutta ei ne ole tiennyt pitkään aikaan. Joten se on ihan sama, kunhan nyt tapahtuu. No, Antti Lindman sanoi, että ei sai ne nyt, niillä luvattiin tämä, että kunnat pysyy tuottajina, että kuntatyöpaikat säilyy. Kaikki saa tässä jotain, mutta se, että mitä tästä tulee tulokseksi, on suuri hämäryys. Mä tarkastelin niitä tavoitteita, niitä siis hämäriä tavoitteita. Ja siellähän tavoitellaan yhdenvertaisuutta ja toimivia palveluketjuja ja hallinnon purkamista ja hyvinvointi- ja terveyserojen kaventumista. Ja ajatellaan varhaista puuttumista, palvelujen rahoitusta ja osaavaa henkilöstöä. Nämä on ihan kauniita tavoitteita. Mutta tiedättekö te, mitä sitten seuraavassa hetkessä sanotaan, että mitä itse asiassa tällä sotella saadaan? Mä äsken puhuttiin, kuka hihku? Valtakunnan korkeat virkamiehet ja valtakunnan poliitikot. Tiedättekö te mitä? Ainoa, mitä ne sanoo, että tällä saavutetaan, on vahva kansallinen ohjaus. Ja siinä kohtaa, jos mä olisin kunta, niin mun niskakarvat olisi pystyssä. Ja mikä on sitten vielä suurempaa, on se, että tällä saadaan vahvempi kansallinen ohjaus, joka johtaa kansallisen normiohjauksen tehostumiseen. Miettikää hetki. Uudella sotella saadaan vahva kansallinen ohjaus, joka tehostaa kansallista normiohjausta. Tämä on se ihan oikeasti, mitä tällä hetkellä tästä koko uudistuksesta on sanottu. Se varmaan johtaa erikoissairaanhoidon tehokkuuserojen kaventumiseen ja uuteen teknologiaan ja sisäisen työnjaon tehokkaampaan hyödyntämiseen. Mutta mitäs tapahtuu tälle asialle? Me tiedetään noista yhteistoiminta-alueista, jotka olisi nyt vähän niin kuin miniatyyrikoossa se, mitä nyt tällä uudella rakenteella tavoitellaan. Ja niin kuin mä oon aikaisemminkin sanonut, mun mielestä eksote edustaa varsin niin kuin toimivaa rakennetta tässä yhteistoiminta-aluekentässä. Ja eksote oli tässä mukana, kun rakennettiin sitä, että missä itse asiassa, mihinkä nämä järjestelmät kaatuu. Jos ne johonkin kaatuu, niin ne kaatuu näihin rajapintoihin. Tämän tyyppinen järjestelmä johtaa tilanteeseen, jossa on pakko olla tiukka verkostojohtaminen, joka tarkoittaa sitä, jos nyt radikaalisti ajatellaan tai ajatellaan, että siellä on oltava joku poliitikkoverkosto, joka tekee päätöksen siitä, että mitä tarpeita ihmisillä on. Sitten on oltava se ammattijohtaminen, ei semmoista himmeliä kuulkaa johda enää ihan kuka vaan Erkki eikä Pirkko. Kyllä sillä täytyy olla ihan oikeasti, niin kuin johtamisen täytyy olla aika kehittynyttä. Enkä välttämättä sano, että se valtakunnan paras neurokirurgi olisi oikea jamppa johtaa tämmöistä systeemiä, jos on verkostot. Ja sen lisäksi tarvitaan tiukka professiojohtaminen. Se tulee olemaan mielettömän suuri niin kuin tämmöinen heimotaisteluiden kenttä, kun siellä on sosiaali- ja terveys niin kuin ihan oikeasti siitä sosiaalitoimen niin kuin varhaisesta puuttumisesta sinne niin kuin monimutkaisimpaan erikoissairaanhoitoon.
Niin kyllä mä haluan ihan oikeasti nähdä ne johtamiseen käytetyt resurssit. Se on täysin mahdollista, että tämän tyyppinen järjestelmä toimii, mutta me tutkittiin 5 yhteistoiminta-aluetta, joista 4 oli siinä kohtaa enemmän tai vähemmän kriisissä, ja se ei johtunut siitä, että me tutkittiin niitä, by the way. Koska on muutaman kerran käynyt niin, että kriisi on syntynyt siitä, kun tutkijat ovat tulleet paikalle, mutta nehän on tilanneet tutkijat, kun ne on ollut hämmentyneitä. Silloin Exote ei ollut kriisissä, tosin sitten 5 vuotta sen jälkeen muutama kuntajohtaja sanoi, että nynnä lakkauttaa meiltä terveyskeskukset. Meillä on ihan sama tilanne kuin oli niissä muissakin. Mutta ihan oikeasti niistä johtamissysteemeistä, mä en olisi huolissani niinkään siitä, nimenomaan niin kuin sanoin, että mikä se alueellinen jako tai joku on. Mä oon huolissani siitä, että miten niistä tulee toimintakykyisiä. Nämä on rajapintoja, jotka täytyy ottaa jotenkin haltuun. No mitä me ollaan opittu näistä aikaisemmista uudistuksista on se, että mitä useampi toimija, sitä vaikeampi verkosto. Ihan oikeasti se palveluiden jää, vaikka nyt puhutaan siitä, että aha, tässä on tämä keksintö. Että tämähän vaan niinku järjestää nämä palvelut ja sitten ne niinku tuotetaan jossain. No ongelmana on se, että kun ei se järjestämisen niinku määrittely siinä 68 kunnan niinku yhteisössä ole mitenkään helppoa. Ihmisillä on ihan erilaiset näkymät siitä, että mitä meillä tarvitaan. Jollain tavalla siitä täytyy tehdä päätös. Mutta jos niitä on 68 niitä toimijoita, niin kuinka monta sitten täytyy olla niitä ihmisiä, jotka tästä keskustelee? 168. Jos me esimerkiksi nyt päätettäisiin tässä yhdessä, että mitä Etelä-Karjalassa tarvittaisiin, niin voisi meillä hetki mennä. Saattaa olla, että tarvitsisi vähän eväitä. No mikään rakennehan ei ole edullinen. Et siinä kohtaa, kun puhutaan tehostamisesta, niin mulla tulee aina semmoinen wii, wii, wii. Ei mikään rakenne. Kyse on sitten johtamisesta. Ja kun ollaan ihan oikeasti tämmöisessä järjestelmässä, että siellä johdetaan poliitikkoverkostoa ja siellä johdetaan mittavaa taloutta ja sitten siellä johdetaan montaa eli professioa, niin ei se muutosten toteuttaminen siellä ihan yksinkertaista ole. No sitten tämä tilaaminen ja tuottaminen, tämä järjestämisvastuu ja tuottamisvastuun erottaminen, joka tässä nyt on sitten tullut semmoisena uutena. Mä oon Tampereen mallia tutkinut, nyt tutkin toista kertaa. Ei se ihan yksinkertaista ole sekään. Se itse asiassa tuo sen tilanteen, että esimerkiksi Tampereella ajatellaan, että tämä on vaan nyt niin iso tämä hallinto, kun sitä asiantuntemusta tarvitaan sekä siellä järjestämisen että siellä tuottamisen puolella. Ei ilman asiantuntemusta. Se koitettiin yhdessä yhteistoiminta-alueessa, epähuomiossa siirrettiin liikelaitokseen kaikki professio-osaaminen terveyspuolelta. Ja sitten ne poliitikot olivat siellä lautakunnan kokouksessa. Mitä me tilataan? Tilattaisiko me? En mä nyt tiedä. Tilataan nyt jotain niinku palveluita tai sillai. No siitä nyt mitään. Sitten ne joutu palkkaan sinne uuden ihmisen, joka hoitaa sitä tilaamista niille poliitikoille, että tässä olisi niinku nämä teidän kunnat ja siellä olisi niinku tämmöinen väestö ja niillä olisi tämmöisiä tarpeita. Mutta kun ne oli siirtänyt ne kaikki lääkärit sinne tuottaa sitä palvelua, no mistä hiivatista ne asiantuntijat sinne erva-alueelle tulee järjestään sitä palvelua? En tiedä, ei ole kerrottu mulle. Tosi mielenkiinnolla odotan niitä tuloksia. Ja sitten se, mä väitän, että osa jengistä pitää tätä sen takia niin positiivisena uudistuksena, kun ne näkee, että tässä on mahdollisuus, kun tuottaminen jää niihin, missä se on tuotettu aikaisemminkin. Meidän ei tarvitse tehdä mitään. Ollaan vaan hiljaa ja tuotetaan täällä näitä palveluita, jos ne ei vaikka huomaakaan, että meilläkin voisi jotain tehostaa. Sillä meillä menee hyvin. Joo, me tuotetaan sitä. Valvokaa te vaan niitä korkeita jännittäviä lukuja siellä. Esimerkiksi sairaanhoitopiirin tehokkuutta kannattaa ja tuottavuutta. Arvioikaa sitä vaan me täällä, että meidän terveyskeskuksessa toimitaan just niin kuin ennenkin, eikä mitään. No tässä nämä tulkintavaihtoehdot on sitten vielä niin kuin tavallaan uudestaan. Että tämä on nyt, niin kuin, tässä on 2 vaihtoehtoa. Että suursote keskittää kaiken ja paikallinen demokratia rapautuu ja ihmisten kiinnostus loppuu. Ja hyvinvoinnin laaja tukeminen ei kiinnosta ketään ja kunnista tulee kivi suursoten kenkään. Tai suomalainen kunta tulee vähän samanlaisemmaksi kuin eurooppalaiset veljet. Et siinä kohtaa mä oon kyllä aina vähän pahoillani, jos haukutaan eurooppalaisia kuntia, kun ei niillä ole tehtäviä. Onhan niillä tehtäviä. Kaikenlaisia tehtäviä. Eikä niitä saa haukkua. Ne on tosi, tosi perinteisiä ja jännittäviä, vaikkei ne sotee teekään. En mä sitä mieltä ole, että kuntien elämä lakkaa siihen. Osallistuminen voi ihan oikeasti moninaistua. Ihmisten kekseliäisyys voi lisääntyä. Ja esimerkiksi seurakunnathan voi löytää itsensä uudelleen. Nehän voi ruveta taas hoitaan köyhäinhoitoa.
Ihan oikeasti. Jos te mietitte, niin sehän olisi ihan itse asiassa sitä, että jos heillä on vähän kanssa vaikeaa löytää yhteiskunnassa kenttänsä, niin jos keskitettäisiin vähän niitä palveluita, niin siellä voisi syntyäkin jotain uutta toimintaa. Ei keskittäminen aina ole pahasta. No, sitten toiset tulkintavaihtoehdot on ne, että tämä uudistus on niin hyvä, että monet tahot ajattelee, että vitsi kerrankin, nyt ei olla aina näissä samoissa vanhoissa rajoissa ja nyt me mennään tästä yhdessä eteenpäin ja vitsi, nyt tästä tulee jotain hyvää. Tai uudistus on niin epämääräinen, että kaikki toimijat näkee, että kato kun mä tässä vähän junailen, niin me saadaan tämä menee just sillä lailla kuin mä haluan. Ja itse asiassa me voidaan vähän siirrellä näitä ongelmia, että siinä kohtaa voidaan aina sanoa, että tämä on kuule soten ongelma. Anteeksi herra, mutta me ei hoideta tätä, tämä on tämä meidän soten ongelma. Ja sitten, mitä mä väitöskirjassani uudistamisessa sanoin, että rationaalinen apatia ja organisoitu saamattomuus on kuntauudistamisen ihan niin kuin perusmekanismeja. Ja rationaalinen apatia on juuri sitä, että ei tehdä mitään. Ollaan todella järkeviä ajatella, että kato koirat haukkuu, karavaani kulkee. Ennen kuin ne tulee tänne meidän paikalle kattoon tätä meidän tuottamista, me mennään tismalleen sitä latua, mitä me oltiin menossakin. Ja se ei sitten tavallaan vältsyyn ole ihan mahdollisesti kaikkein halvinta. No, lohdutuksen sanat niille, jotka pelkää, jos pelkää, on se, että osa tutkijoista väittää, että sillä rakenteella ei ole kuulkaa mitään väliä. Verot pysyy kuitenkin samana. Palvelutuotannossa oleva henkilöstö kasvaa sen takia, että tarpeet kasvaa. Aina mennään keskittämisestä hajautukseen ja taas uudelleen keskittämiseen. Et nyt kun keskitetään, niin odottakaa 10-20 vuotta, niin taas hajautetaan. Ja sitten voidaan uudelleen keskittää. Täytyy aina olla jotain touhua niillä uudistajillakin. No sitten ajan myötä uudet verkostot korvaa vanhat. Ja tiedättekö mitä? Tässä on tutkittu paljon kuntaliitoksia. Palveluita järjestetään useimmiten sama määrä ja laatukin pysyy oikeastaan aika samana ja politiikka jatkuu. Että rakenteesta huolimatta kaikki kuitenkin säilyy ihan ennallaan, ehkä. Ja sitä paitsi tällä uudella, mä puhun tästä nyt, tämä on uusi uljain sote-uudistus, koska on niin paljon näitä uudistuksia ja kuntauudistuksia, niin tämä on siitä, kuulkaa, ollut halpa uudistus, että tällä on yksi merkittävä tulos. Ja se on se, että luottamus hallitukseen on kasvanut 41% 48%. Voidaan laittaa, kuulkaa, kirjoihin ja kansiin. Luottamusta tullut 7% lisää, vaikka Vasemmistoliitto ei luota enää pätkääkään, mutta muut on ruvenneet luottamaan lisää. Ja tässä on esimerkiksi se, että Erkka Railo sanoo, että kansa palkitsee hallitusta sote-sovusta. Niin, että itse asiassa ihan oikeassa ne oli, kun ne vähän hihku. Kiitos.